tämän Paon kaikkein poikamaisimman, seikkailumielisimmän piirteen on pakoa puisevasta, typerästä arkipäivästä. Se saattaa olla jopa raikasta lähtöä uuden etsintään, ja täytyy sanoa, että hyvin monet ihmiset ovat historian aikana tässäkin onnistuneet. Ma poi un terzo aspetto, si deve anche dire che la fuga può essere soltanto un'avventura da questa stupida vita feriale. Molte gente hanno riuscito anche in fuga avventurosa. Sì, questa idea della fuga si unisce a mio avviso anche ad un concetto presente e anche in maniera radicata, molto profonda nella società finlandese, che è quella dell'utopia. Esistono fin dall'Ottocento, credo, comunità all'interno non so, del Sud America, dell'Australia, della Nuova Zelanda, che hanno ricercato la costruzione di un'altra esistenza. Nelle novelle di Jaakko Paasilinna, nelle sue prove narrative, questa fuga è sempre individuale, no? Allora chiedo se c'è anche un aspetto di contrasto rispetto all'idea utopica, classica, tipica appunto di queste comunità finlandesi in giro per il mondo. Siinä on kyseessä tietysti aivan samasta asiasta, mutta silloin kun tällaisia yksilöitä, jotka siis pakenevat ja alkavat etsiä parempaa elämää, tekevät ratkaisuja, silloin kun heitä alkaa olla samoilla seuduilla, samoissa oloissa useampia, niin silloin hyvin automaattisesti ja luontevasti niin heistä muodostuu ryhmä. Ja historiasta tiedetään lukemattomia esimerkkejä siitä, kuinka siirtolaisryhmät ovat yksissä tuumin varustaneet vaikkapa suuren purjelaivan ja purjehtineet toisille mantereille ja perustaneet sinne ensin pieniä yhteisöjä, mutta niistä on myöhemmin muodostunut jopa valtioita. Ihmiskunta on historiansa aikana